Kiitoksia ja hyvää päivää kaikille. Mä Tapio Jaakkola, toimin ehkäisevä päihdettyä ehytäryyssä projektipäällikkönä. Minna laittaa tuosta nyt ensiksi, ennen kuin puhun itsestäni, niin tuosta materiaalista. Eli mä esittelen teille tämän meidän keittelemään mallia, ja tuossa on siihen liittyvä materiaali. Teidän on ehkä sitten, kun mä pääsen vähän pitemmälle, niin helpompi seurata mun esitystänikin, kun teillä on tuo materiaali käytössä. Ja tämä on sellaista materiaalia, jota saa meiltä esimerkiksi multa tilaamalla sitten, jos tuntuu siltä, että olisi ihan hyvä ottaa itsellekin käyttöön. Tätä ei vielä ole verkossa saatavilla. Me ei ole sitä sinne vielä ladattu. Se varmasti tulee sinne kyllä jossakin kohtaa, mutta vielä sitä siellä ei ole. Joo, mutta mulla ei ole tuohon alkuun nyt tehty tätä sidonnaisuudet diaa itsestäni, mutta muutama sana kuitenkin. Mä oon viimeiset 14 vuotta aika tarkkaan, itse asiassa marraskuun alussa 2003 sain Agniikka-säätiöltä ja Sinnauholiitolta toimeksiannon suunnitella auttavan puhelimen rahapeliongelmiin Suomeen. Ja siitä alkaen ollut kehittämässä sitten rahapeliongelman palveluja. Vedin pelurin auttava puhelinta ja sen sähköisiä palveluja 6-7 vuotta, ja sen jälkeen sitten olin perustamassa Peliklinikkaa ja olin siellä esimiehenä tänne Helsinkiin, siis Peliklinikkaa rahapeliongelmien hoidon ja hoidon kehittämisen yksikkö täällä palvelee lähinnä Vantaan ja hoidon osalta Vantaan ja Helsinkiä, mutta sitten siellä on koko joukko muitakin palveluja. Ja nyt sitten viimeiset 3 vuotta ehytissä aikuisten rahapelihaittojen ehkäisyn projekti, arvoprojektia vetänyt. Tällaisella taustalla siellä varhemmassa historiassa, että mulla on muutakin näitä riippuvuuksien kanssa tekemistä, niin mä oon ollut muun muassa Irti huumeista ry toiminnanjohtajana tuommoinen vissiin 7-8 vuotta, tuossa 90-luvun lopulla, 2000-luvun alussa. Nyt esittelen tätä meidän mallia ja sitten Minna jatkaa tästä. Eli mä puhun, jos katsotaan tätä taustaa vähän, niin mä puhun tuosta 15% pääsääntöstä. Eli sellaista, jotka pelaa niin paljon runsaasti rahapeliä, että heillä on riski päätyä peliongelmaan, ja Minna puhuu sitten enemmän tuosta 3%. Nämä on niitä lukuja, joita nyt viime aikoina on julkisessa keskustelussa vilahdellut, ja nämä perustuu siis meidän THL:n väestökyselyyn 2015. Tämä on nyt hyvä tässä todeta oikeastaan, nimittäin me jätettiin viime viikolla joo, ministeri Saarikolle kahdenkin työryhmän, THL, tai STM:n työryhmän, asiantuntijatyöryhmän muistiot. Toiseen niistä oli päässyt livahtamaan tuohon riskipelaajaosuuteen. Siellä oli väärä luku, se on siis 13-15% kasvanut viimeisen 5 vuoden aikana, tai noiden väestökyselyjen välillä 4. Ja se on itse asiassa siinä mielessä huolestuttava asia, että ensinnäkin meidän riskipelaajien suhteellinen osuus kaikista pelaajista on suurempi. Se on, jos verrataan esimerkiksi Norjaan tai Britanniaan, joka on käyttänyt samanlaisia mittareita tutkimuksissaan, niin meillä on 1,5-kertainen se osuus, joka varmasti heijastelee sitä meidän pelaamisen määrää, eli kun tuosta äkkiä laskettavissa se, että 4/5 suomalaista on pelannut jotakin rahapeliä viimeisen vuoden aikana. Me pelataan asukasta kohti laskettuna, me käyttää rahapelaamiseen tuommoinen vajaa 500 euroa, 450 euroa vuodessa keskimäärin. Ja se tarkoittaa, että me sijoitetaan maailmanlistalla neljänneksi sillä. No se, mistä mä puhun teille nyt, niin liittyy tähän aikuisten rahapelihaittojen ehkäisyyn. Ja mä oon tehty tätä nyt 3 vuotta, ja tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen, että tämä on ensimmäinen aikuisten rahapelihaittojen ehkäisyyn tehty hanke Suomessa. Meillä on aikaisemmin tehty pari hanketta, jotka on keskittynyt lähinnä lapsiin ja nuoriin, mutta tämä on ensimmäinen aikuisiin kehtyy. Ja tämä on siinäkin merkittävä, että ei riitä, että me ehkäistään lasten tai nuorten alaikäistä pelaamista, koska itse asiassa se on aikuiset, jotka varsinaisesti näitä rahapelejä pelaavat. Lapset tai nuoret alle 18-vuotiaat, se on kielletty, ja heidän pelaamisensa on huomattavasti paljon vähäisempää kuin aikuisten pelaaminen. Tämä oikeasti on ollut vähän sellainen aihe, että meillä on ollut pieniä vaikeuksia välillä päästä edes keskusteluun aina
aikuisten kanssa se tuntuu olevan. Niin paljon mukavampi on sitten kertoa lapsille ja nuorille, mitä ei saa tehdä ja miten pitäisi olla, mutta menepä sama sanomaan aikuiselle, niin se ei olekaan enää yhtä helppoa sitten. Eli pelkällä ikärajakontrollilla tai pelkällä säätelyllä me ei tätä asiaa hoideta. Ihan sama, mikä pätee alkoholiinkin, että jos tuo säätely olisi se asia, jolla tämä ehkäisy olisi hoidettavissa, niin kai se kieltolaki olisi aikanaan ollut sitten riittävä, koska se nyt lienee se voimakkaan säätelyväline, mitä niin voi oikeastaan tehdä. Tässä on hyvä huomata vielä, että tähän liittyy tähän rahapelaamiseen nyt tänä päivänä osin tämä digitaalinen pelaaminen, siis muu pelaaminen, ilman rahaa pelaaminen, mutta että se ei näyttänyt ihan samanlaisena huolena ainakaan näin omasta näkökulmasta katsoen, että vaikka se jossain määrin alkaa näkyäkin ja toiminnallisena riippuvuutena muistuttaa toki rahapelaamista. Se, mikä tässä omankin projektin aikana on tullut hyvin selväksi, ja joka itselle oli kyllä aloittaessakin jo selvä, että haittojen ehkä se on eri asia kuin ongelmien hoito. Meiltä on itse asiassa, kun me on tehty tämä projekti, niin aika paljon odotettu, että me toimittaisiin enemmän siellä rahapeliongelman ja ongelmien hoidon parissa, mutta meillä on ihan selvästi ollut fokus tässä haittojen ehkäisyssä, ja meidän kohderyhmänä on riskipelaajat. Ja riskipelaajana tarkoittaa runsaasti, mä näytän sen määritelmä tuossa kohta, mutta sellaisia ihmisiä, jotka pelaa runsaasti rahapelejä, niin paljon runsaasti, että heille voi jo alkaa aiheutua ongelmia. Ja tässä on nyt sama asia oikeastaan kuin mitä tuolta aamupäivällä tuli esiin alkoholin osalta, että kun me ajatellaan sitten, haittojen ehkäisyä ja siihen käytettäviä välineitä ja miten sitä esimerkiksi tässä tapauksessa pelaamista pidetään saisi hallintaa, niin ongelmapelaajat on se ryhmä, jotka kaikki vähiten käyttää näitä hallinnan välineitä, joille on kaikin vaikeinta myydä tätä asiaa. Sen sijaan ne, jotka on siinä riskipelaajista tai pelaa maltillisesti, niin heille on paljon helpompi saada tätä asiaa. Ja se on itse asiassa niin kuin sen haittojen ehkäisyn kohde. Että ongelmapelaajia, siellä tarvitaan sitä hoitoa sitten jo. Mutta se sama kuin alkoholinkin osalta oikeastaan. Se, että sitten miksi me tehtiin tällainen malli. Meidän lähtökohta alun alkaen oli se, että me haluttiin tehdä samanlainen väline kuin mitä Audit C on alkoholissa. Se oli se, mitä me lähdettiin ensiksi tekemään. Me itse asiassa kehitettiinkin, tämä ensimmäinen versio oli itse asiassa mittari. Ja me testattiin sitä ja pari tutkijakin, jotka sitä vähän teki tilastoja sen tilastolaskentaa sen taustaksi. Sitten me todettiin kuitenkin ehkä noin puolessa vuodessa, että se ei onnistu. Me ei kyetä niillä resursseilla, mitä meillä on käytettävissä, tekemään sellaista mittaria, jossa me oikeasti voitaisiin määritellä ne raja-arvot samalla tavalla kuin mitä ne on esimerkiksi auditissa. Ja voitaisiin sanoa, että ne on nyt tässä noin monta pistettä, niin sitten se on peliongelma. Ja näin monta pistettä, se on sitten riskialtista pelaamista. Ja tämä sitten ei taas ole. Se olisi vaatinut ehkä semmoisen noin vuoden kliinisen tutkimuksen sinne taustalle, jotta me olisi siihen päästy. Ja sellaisia tämmöisessä meidän projektissa semmoiseen meille ei ollut mahdollisuuksia, jota me muutettiin se kohteeksi tämä puheeksi ottaminen, ja sitä me on nyt sitten tehty. Ja se, miksi me lähdettiin alun perin tekemään tämmöistä mittaria ja tätä koko kyselylomaketta, niin on se, johon itse olin jo törmännyt useaan otteeseen, eli että nämä varsinaiset peliongelmaa mittaavat testit, ne mittaa vakavia haittoja, siellä on se addiktio-oletus taustalla, ja ne on kehitetty aika pitkälti tuolta alkoholitutkimuksen pohjalta, ja ne mittaa vakavia haittoja, ja meillä on iso joukko pelaajia, jotka pelaa runsaasti, niin paljon runsaasti, että heille oikeasti voi aiheutua, pikkuhiljaa alkaa aiheutua haittoja, mutta heille ei vielä aiheudu niitä vakavia haittoja, ihan sama kuin auditissakin, eihän auditkaan mittaa alkoholiongelmaa sinällään, eihän siinä ole tarkoituskaan saada kiinni niitä, joilla on alkoholiongelma, vaan ne, jotka käyttävät alkoholia niin paljon runsaasti, että heille ajan mittaan voi alkaa aiheutua siitä ongelmia. Tässä oli sama idea. Ja sitten ajatus oli vielä löytää neutraali lähestymistapa, koska monissa näissä peliongelmatesteissä kysytään
sillä tavalla niin kuin vaikeita asioita, esimerkiksi sitä, että oletko valehdellut pelaamisestasi, onko joku moittinut sinua pelaamisestasi, tällaisia asioita, jotka, siis, jos se arvotetaan niin kuin sitä käyttäytymistä jo. Mutta jos ajatellaan asiakassuhdetta, niin jos me päästään neutraalilla kysymykseen, jossa ei tarvitse asiakkaankaan arvottaa sitä omaa kysymystä akselilla hyvä huono, niin on paljon helpompi vastata kysymyksiin. Ihan niin kuin auditissakin, siinähän kysytään toisaalta, että montako annosta, kuinka monta. Tämä oli se sama tämä meidän lähtökohta. Ja sitten rakentaa sen pohjalle henkilökohtainen palaute, normatiivinen palaute siihen. Ja kun me tiedetään tutkimuksesta, että nämä toimii, henkilökohtainen palaute toimii, kun sitä annetaan. Tässä on nyt sitten se riskipelaajan määritelmä. Eli riskipelaaja pelaa usein, käyttää pelaamiseen omiin mahdollisuuksiin nähden paljon runsaasti aikaa tai rahaa, pelaa yleensä useita erilaisia pelejä ja hänelle mahdollisesti, mutta ei välttämättä, aiheutuu jo jotakin haitallisia oireita sitten liittyen talouteen, terveyteen, sosiaalisiin suhteisiin, työhön, opiskeluun, näin. Eli tämä nyt on johdettu siitä ongelmapelaajan määritelmästä, mutta se olisi sitten, siinä ollaan sitten oikeastaan siinä, että aiheutuu jo ja käyttää liikaa aikaa. Tässä on sitten runsa. Eli me voidaan itse asiassa riskipelaajan sijasta muuta sitten hyvin puhua runsaasti pelaavista, joka ehkä, me olemme itse asiassa tässä viime aikoina keskusteltu keskenämmekin siitä, että pitäisikö alkaakin oikeastaan puhua niistä runsaasti pelaavista, ja se olisi vähemmän leimaava kuin se ehkä kuin se riskipelaaja, joka tietysti, aina kun me puhutaan ongelmapelaajista tai riskipelaajista, me ikään kuin lyödään leima siihen asiakkaan otsaa jo, että tuossa saat nyt tommonen. No, tähän pelaajan tavoittamiseen liittyy sitten monia asioita. Ensinnäkin, että silloin kun me lähdettiin liikkeelle, niin me huomattiin hyvin nopeasti, että todella, että meidän kohderyhmää kiinnosti enemmän tästä rahapeliongelmasta keskusteleminen kuin itse asiassa sen hallinnasta. Ja sitten, että ihmiset paljon mieluummin puhuu jonkun muun asioista kuin omastaan, silloinkin kun pelaamista kysymys, jonkun muun ongelmasta, jonkun läheisen ongelmasta, omasta pelaamista, omasta ongelmasta, tai sen pelaamisen määrästä, niin on paljon vaikeampi saada. Sitten tämä pelaajien tavoittaminen ei ole ihan helppoa. Mietittiin, että miten me tavoitetaan nämä riskipelaajat, mistä me heidät löytää. Se on hirveän laaja ryhmä, 565 000 suomalaista. 18 ikävuodesta ylöspäin aina sinne sitten ihan 90 vuoteen ja ihmisiä kaikista sosiaaliryhmistä ja muuta. Ja ei oikeastaan voi mennä sinne sitten raha-automaatin viereen sitten sanomaan, no pitäisikö pitkään olet pelannut siinä, että pitäisikö tässä jo vähän jäähdytellä jo. Että se ei oikeasti ollut se, niin kuin se not a good idea. Ja silloin sitten lähdettiin miettimään, että mistä me löydetään nämä riskipelaajat. Yksi asia, idea oli, että hei, mennään sinne sote-palveluihin, jossa ihmisiä kohdataan, jossa me tiedetään, että siellä kohdataan näitä ihmisiä. Ja kun ammattilaisilla oli oikeasti itsellä kiinnostus tähän asiaan ja halu lähteä mukaan siihen ja lähteä selvittämään tätä, niin tämä oli se syy, miksi sitten päädyttiin tämmöiseen ratkaisuun, kun me on tehty, että yritetään tavoittaa täällä sote-palvelujen kautta näitä, jossa joka tapauksessa kohdataan, jos on hyödyllistä tietää tämä asia, koska siitä se saattaa vaikuttaa siihen asiakassuhteeseen ja niihin asioihin, mistä ollaan keskustelemassa. Sitten kun lähdettiin miettimään sitä, että keneltä näistä asioista sitä pitäisi kysyä siellä palveluissa. Me tiedetään, että tämä rahapeliongelma ja se kytkeytyy siihen pelaamisen määrään. Mitä enemmän pelaa, sen suurempi riski. Ja toisaalta me tiedetään, että se ei näy ulospäin. Ei ole mitään keinoa tietää ulkonäön perusteella ihmisessä tai hänen käyttäytymisenkään perusteella oikeastaan. Jos se siellä kohtaamistilanteessa, että tässä on nyt kysymyksessä runsaasti pelaava tai tässä on kysymyksessä ongelmapelaaja. Ja niin kuin tuolla aikaisemmin taisi olla Markkula Jaana, joka totesi sen, että nämä pelaajat hakeutuu huonosti hoitoon. Peliklinikalla, kun me seurattiin avohoitoon tulevia asiakkaita, siellä puhuttiin ihan raskaasti peliriippuvaisista, niin
keskimäärin 7-9 vuotta oli kestänyt se, että ennen kuin ihmiset haki hoitoa. Mutta nämä ihmiset oli kyllä pyörinyt siellä sote-palvelussa, käyttänyt kaiken maailman sote-palveluja. Ja se on oikeasti se asia, että sitten kun siellä on hoidettu niitä oireita, milloin masennusta, milloin unettomuutta, milloin stressiä ja milloin mitäkin. Ja jos ei ollut kysytty siitä pelaamisesta kertaakaan, ei se asia ollut tullut esille, koska nämä pelaajat eivät välttämättä ota sitä itse esille. Ja sen tähden on tärkeä tunnistaa. Tässä on nyt näitä ryhmiä, mä vähän koonnut tämän, että nämä on joka tapauksessa sellaisia, että jos kohtaa ihmisiä, joilla on erilaisia mielenterveysongelmia, mielenterveyden häiriöitä, pitää kysyä rahapelaamista jossakin kohtaa. Ei se välttämättä ole se ensimmäinen asia, mistä lähdetään liikkeelle, mutta jossakin kohtaa siinä asiakassuhteessa. Päihdeongelma. On se sitten lääkkeiden, huumeita, alkoholia ja oikeastaan mitä tahansa. Ihminen, jolla on talousvaikeuksia. Koska osa ihmistä ajattelee, että saamalla, hankkimalla rahaa sen rahapelien kautta, pelaamisen kautta, niin ratkaistaan ne rahapeliongelmat. Se ei oikein onnistu, kun ne pelit on tehty sillä, että se ainoa varma voittaja on se peliyhtiö. Se toi yleensä vaan pahentaa sitä tilannetta. Lähisuhden väkivalta, joka on itse asiassa semmoinen asia, että meillä ei ole rahapelaamisen kanssa ja peliongelman yhteydessä juurikaan puhuttu. Sitten on kansainväliset tutkimukset ihan riittävästi ja tiedetään, että lähisuhden väkivalta ja peliongelma kytkeytyy toisiinsa aika paljon. Ja sitten on tämmöiset erilaiset haastavat elämäntilanteet, traumat, saattaa olla puolison kuolemaa, työttömäksi joutumista, mitä tahansa näitä vaikeita tilanteita elämässä. Nämä on myös sellaisia asioita, jotka altistaa peliongelmalle. Eli ihmiset käyttää rahapeliä samalla tavalla kuin toiset käyttää alkoholia. Paetaan sitä ongelmaa, ei pyritäkään ratkaisemaan sitä, vaan paetaan sitä asiaa. Tämä on itse asiassa aika tyypillistä käyttäytymistä. Ja silloin siinä on usein kyllä se, että siinä ei riitä sitten, että käsitellään vain sitä peliongelmaa, vaan silloin pitää myös katsoa, mitä siellä peliongelman takana on. Meillä ei ole tällä hetkellä mun tietojeni mukaan muita kuin tuo Australiassa tehty käypähoitosuositus, tuo Guidelines for Screening, Assessment and Treatment in Problem Gambling. Tämä 2011 australialaiset, suuren, siis iso meta-analyysi, 12 000 tutkimusta takana siinä meta-analyysissä, kun se tehtiin. Siellä on suositukset siitä, että miten screenaus, siis seulonta, arviointi ja hoito pitäisi järjestää. Ja siellä on muassa just nämä, että keneltä pitäisi kysyä. Nämä on niitä ryhmiä, jotka sielläkin on. Ja itse asiassa vielä kääntäen sitten, että jos ihminen hakeutuu peliongelman vuoksi hoitoon, niin nämä asiat pitäisi jossakin kohtaa myös selvittää. Eli esimerkiksi masennustesti tehdä. Se on niin yleinen tämän peliongelman kanssa yhtä aikaa. Sitten semmoinen ryhmä, jota tuossa itse asiassa tuossa ei ole mainittu, mutta joka siihen nostaisin vielä, niin se on laajempi ryhmä, eli nuoret miehet. Nuoret miehet pelaa kaikki eniten, ja mä niin kuin systemaattisesti kysyisin kyllä kaikilta nuorilta miehiltä, jos niin kuin palvelussa kohtaa, niin varmuudeksi tästä pelaamisesta. Sanotaan nyt siinä 18 ja vähän yli 30 sille välille, kun asettuu, niin 25-35-vuotiaat sillä välillä on ne, jotka pelaa kaikin eniten suomalaisista. Niin sille välille, kun asettuu, niin kyllä siinä, se on tietysti mun näkökulmani nuoriin miehiin, voi olla vähän toinen kuin esimerkiksi sulla, mutta. Tässä on oikeastaan tämmöinen, mä olen vähän soveltanut tämmöistä mallia tästä tähän rahapeliongelmaan. Ja se, mistä mä en puhu nyt, niin on nämä paljon runsaasti pelaavat, jotka on siis sellaisia, joilla on mahdollisesti jo vähän ongelmia, mutta joiden kanssa selvitään vielä tämän neuvonnan kanssa. Sitten Minna puhuu tuosta muusta osasta sitten tänään myöhemmin. Minna hoitaa ne sen puolet. Mä en mene tuonne oikeastaan tuonne peliongelman puolelle, mutta tämä on vaan tämmöinen yritys mallintaa tätä, että millä tavalla näitä asiakasryhmiä voisi ajatella ja miten niitä voisi niin kuin hahmottaa. Tässä on pohjalla tämmöinen sitten kaksi mallia. Siinä on tämä
kohti asiakkuutta, missä on tämä asiakasmalli ja sitten siellä on taustalla vielä tämmöinen peliongelmateoria, teoreettinen malli, tämmöinen polkumalli. Plasinski, no, Alex Plasinski ja Lian Nowero kehittänyt Pathways Model, jota on näitä kahta soveltanut tuossa yhdessä. Mutta jos sitten katsotaan, että miten sitä asiaa sitten otettaisiin puheen sitä rahapeliongelmaa. Eli mennään siihen nyt tähän meidän omaan malliin. Ja niin kuin tänään tuolla aamupäivällä monen kerran sanottiin, että nämä pitäisi olla yksinkertaisia, nämä pitäisi olla mahdollisimman lyhyitä, jotta niitä olisi helppo käyttää siinä työssä. Mä tiivistin tämän nyt kahteen kysymykseen, että me saadaan siitä kolme muuttuja näillä kahdella kysymyksellä aikaiseksi. Aika hyvin saadaan selville, että totta kai, voisihan tämän yhdelläkin kysymyksellä, että onko sulla ongelmia rahapelaamisen kanssa, sillä selvittäisi. Mutta siinä on sitten... Sitten seuraa taas omia ongelmia, menemättä nyt sen enempää näihin mittariasioihin, niin se ihan niin helppoa se ei kuitenkaan ole. Ja me tiedetään esimerkiksi se, että ihan käytännön kokemuksessa, että ihmiset ei aina oikeastaan edes ymmärrä, että jos puhutaan rahapelaamista, mitä kaikkia pelaamista me tarkoitetaan silloin, kun puhutaan rahapelaamista. Sen tähden toi meidän kysymyslomakeissa on nyt lueteltu ne kaikki erilaiset pelityypit ja vielä esimerkkejä siitä, että mitä tarkoittaa, niin se on... Paljon helpompi on vastata silloin, kun on ihan selkeästi sanottu, että nyt kysyn näitä ruksit tästä listasta. Ja tavoitteena on todella, että mahdollisimman varhain päästään kiinni, niin kun me tiedetään, että mitä varhemmin me päästään asiaan kiinni, sen helpompi meidän estää niiden vakavimpien ongelmien syntymistä. Ja sitten toinen on tuo neutraali lähestyminen, mistä tuli jo puhuttua, eli saadaan vähän parempi asiakassuhde. Ihan tässä on ihan perus puheeksi ottaminen, kysyminen, keskustelu, riskialttiin kulutuksen tunnistaminen, annetaan palaute siitä, kuunnellaan, rohkaistaan ja sitten asetetaan asiakkaan kanssa tai asiakas asettaa ne omat tavoitteensa sitten sen, mikäli se on tarpeen. Kaksi kysymystä, kolme muuttujaa, jos katsotaan nämä kysymykset tässä. Kysymys, mitä pelejä olet pelannut viimeisen 12 kuukauden aikana tämä lista? Ja toinen sitten, miten usein pelaat? Nämä on otettu itse asiassa tuosta meidän väestökyselystä, nämä kysymykset pitkälti. Eli meillä on ollut pohjana se, koska me on voitu verrata sinne, ja sitä kautta me pystytään antamaan sen palaute, normatiivinen palaute. Me voidaan päästä vertaamaan henkilön omaa pelaamista siihen, miten suomalaiset keskimäärin yleisesti pelaa. Kolme muuttujaa, eli mitä pelejä pelaa? Kuinka montaa peliä pelaa, kuinka usein pelaa. Mikään näistä sinällään ei vielä kerro meille riittävästi asiaa. Ja kysymys on näiden yhteisvaikutuksesta. Kaikin tärkein muuttuja näistä on tuo pelaamisen useus. Koska sinne ongelmiin päätymiseen, riippuvuuteen päätymiseen vaaditaan se tottumus, joka tulee vain sitä kautta, että toistetaan asiaa, toistetaan, ihan sama kuin muissakin riippuvuuksissa. Pelaamisen useus, eli miten usein pelaa, montaako peliä pelaa ja mitä pelejä pelaa, koska tämä on nyt sitten se hyvä huomata, että miksi sillä on jotakin merkitystä, että mitä pelejä pelaa, niin toisin kuin alkoholi. Rahapelit ei ole samanlaisia. Keskikalja ja koskenkorvahan on periaatteessa sama asia, sama tavara. Toisessa on etanolia vähän enemmän kuin toisessa, mutta lopputulos, kun tarpeeksi paljon nautitaan, sama myrkytystila. Lotto ja raha-automaatit ei ole sama asia. Lottoon on hirveän vaikea kehittää riippuvuutta. Kyllä sekin varmaan jollekulle onnistuu, ja kyllä sitäkin vaikeuksia saa itselle, jos siihen ylimääräisesti rahaa käyttää. Mutta se, että siihen pelkästään niin kuin sellaiseen rahapeliin pystyisi riippuvuuden kehittämään vaikeaa. Meidän psyyke ei ole rakennettu sillä, että me voitaisiin 7 päivää viikossa olla täpinöimässämme ja odottaa vain sitä lauantailla lottoarvontaa ja miettiä sitä eikä mitään muuta sen viikon aikana. Se on ihan liian harvoin tapahtuva se arvonta. Raha-automaatti, 3–5 sekunnin välein arvonta. Sitä voi jatkaa tunnista toiseen. Se hai tulee aina uudestaan. Siellä on ihan erilainen riippuvuuspotentiaali pelinäkin. Sen tähden sillä on merkitystä, että mitä pelejä pelaa. Eli annetaan palaute sen perusteella, että miten suomalaiset on keskimäärin pelaa. Ja hyvä muistuttaa siitä, että,
että kaikki ongelmapelaajat, kaikki, jotka on päätynyt ongelmia, sitä ennen ollut riskipelaajia. Pelaan riskialttiisti ennen kuin on päätynyt ongelmiin. Ja sitä riskitasoa voidaan arvioida sen pelaamisen määrän kautta. Ja mä oon rakennettu tämä palaute, tämä normatiivinen palaute suhteessa suomalaisten keskimääräiseen pelaamiseen. Jos katsotaan tämä tärkein ensin, niin pelaamisen useus. 91% suomalaiset pelaa harvemmin, kerran viikossa tai harvemmin, enintään kerran viikossa tai harvemmin. Alta 10% on niitä, jotka pelaa useita kertoja viikossa tai useammin. Pelattujen rahapelien määrässä on myös ero. Eli niitä, jotka pelaa jo kuutta tai useampaa peliä, on enää alta 10%. Ongelmapelaajat pelaa keskimäärin kuutta peliä. Ja sitten se kolmas vielä on nämä pelit. Eli meillä on joukko pelejä ihan tutkimuksenkin perusteella, jotka on, jossa tämä haittariski on korkeampi kuin muissa peleissä. Nämä on samoin myös niitä pelejä muuten, joiden markkinointi on rajoitettu. Meillä arpajaislaki toteaa, että erityistä pelihaittariskiä, arpajaislain 14b-pykälä toteaa, että erityistä pelihaittariskiä sieltäviä pelien markkinointi pelipisteiden ulkopuolella on kielletty. Nämä on kaikki niitä pelejä, joiden markkinointi pelipaikkojen ulkopuolella on käytännössä kielletty. Miksi Veikkaus sitten saa televisiolla, että raha-automaatti kultajaskan mainoksen on sitten jo toinen juttu, ei mennä siihen siitä. Mä voisin puhua siitä pitempäänkin, mutta jätetään se keskustelu tältä päivältä. Sitten mä oon tehty tämän mallin pohjaksi tämmöinen työntekijän ohje. Eli siitä, että miten tämä prosessi voisi mennä. Katsotaan ensin, että mikä se sopiva kohta on kysyä tätä. Ja sehän riippuu paljon siitä, että minkälaisessa palvelussa me ollaan, mikä meidän tehtävän on ylipäätänsä on. Minkälainen asiakas meillä on. Kysytään nämä kaksi kysymystä. Jos vastaus on, että en pelaa rahapelejä, niin sehän asiahan on kuitattu sillä, että siitä ei sen pitemmälle mennä. Mutta sitten, jos kun asiakas on täyttänyt lomakkeen, niin sen jälkeen katsotaan sitten kohta kohdalta, että siinä on tämä työntekijälle tämmöinen A4, kaksipuolinen A4, jossa nämä ikään kuin tämä neuvonnan pohjaksi on nämä tulokset ja tai tämä suomalaisten pelaaminen keskimäärin. Ja siitä voi asiakkaalle helposti näyttää, että nyt kun sä pelaat useita kertoja viikossa, niin sä kuulut tähän alta 10% suomalaista, jotka pelaa niin usein. Ja antaa sen pohjalta sitten. Voi kertoa myös sen, että jos pelataan runsaasti, niin se voi aikaan myötä alkaa aiheuttaa ongelmia. Ja sitten, että mitä olisi mahdollisesti esimerkiksi ne asiat, mitä voitaisiin tehdä toisin. Vähentää pelaamisen määrää, muuttaa sitä pelivalikoimaa tai muuta. Sitten jos asiakas ei halua keskustella, niin se voi, hänelle voi sen sijaan sitten antaa, jos kuitenkin hän pelaa, niin sen pikkukortin mukaan, jossa on itse asiassa nämä samat kysymykset ja niistä palaute. Siellä on sitten vielä lisäksi PPGS-seula, joka on tänne kolmen kysymyksen peliongelmaa mittaava testi, jonka voi asiakas sitten itse tehdä. Se, että jos sitten tuntuu siltä, että eli se on tämä pikkuläpärä, niin asiakas pelaa runsaasti ja se keskustelu aikana käy ilmi asioita, jotka voisi viitata siihen, että hänellä ihan oikeasti jotakin ongelmiakin sen kanssa. Silloin kannattaa tehdä tämä PPGS-testi ja myös kaksi asiaa, joita voi kysyä lisäksi. Ne on nyt, kuinka paljon käyttää rahaa pelaamiseen. Se on yleensä muutoinkin aika hyvä tämmöinen niin kuin palautteenannon paikka se, koska ihmiset ei kovinkaan usein tule miettineeksi, että miten paljon siellä pelaamiseen ihan oikeasti menee rahaa. Jos ajattelette, että ei se kuulosta kovin isolta, jos käyttää 10 viikossa. No se harrastus maksaa silloin 520 vuodessa. Sitten on kysymys, että onko se sitten kallis vai halpa. Sehän riippuu kokonaan siitä, että paljon mulla on varaa. Toisille se on halpa, toisille se on jo todella kallis harrastus sille
summalla. Sitten toinen on paljon siihen käyttää aikaa. Ajankäyttö on toinen asia. Osalle ihmistä, varsinkin sellaisille, jotka, joilla on näitä pakopelaamisen oireita, niin se tavoite siinä pelaamisessa ei ole rahan, eikä se voittaminen, vaan se, että se pelaaminen, sitä pelaamista voi jatkaa mahdollisimman pitkään. Koska silloin se, ne ahdistavat ajatukset tai se ikävä olo, mikä on, niin se on poissa mahdollisimman pitkään. Ja meillä oli peliklinikalla ihmisiä, ei niitä kovin montaa ollut, mutta muutamia sellaisia hakeutuhoitoja, joilla oikeasti ei ollut minkäänlaisia taloudellisia ongelmia se pelaamisensa kanssa. Siihen vaan yksinkertaisesti meni niin paljon aikaa, että se alkoi vaikuttaa siihen elämään. Se alkoi näkyä työssä, se alkoi näkyä sosiaalisessa suhteessa, läheissuhteessa ja muussa. Sitten, jotta tämä asia oikeasti sujuu, niin siihen on siihen kysymykseen on saatava varmuutta. Ja se, mistä ihan sama kuin taas tuon alkoholinkin kanssa, niin yksi asia, mikä on ensimmäiseksi tehtävä, on oma suhde siihen pelaamiseen. Pelaanko itse, miten pelaan, mitä mä ajattelen rahapeleistä, koska se heijastuu helposti tämmöisessä neuvonnassa sitten se oma, varsinkin jos ei sitä ole tehnyt itselle selväksi. Ja, tai se saattaa olla jopa este siitä kysymyselle jossakin tapauksessa. Se tietysti sitten, että pitäisi hankkia perusosaaminen tästä rahapelistä ja peliongelmasta. Ja sitten, että tiedetään, on mietitty se, että miten toimitaan eri tilanteista. Jos ei ole runsasta riskialtista pelaamista, jos on riskialtista pelaamista, mitä sitten tehdään? Eli annetaan se neuvonta, mitä voidaan neuvoa. Jos sitten sieltä paljastuu se peliongelma, mitä mä sitten teen? Ja se, niin kuin tuolla aikaisemminkin aamupäivälläkin tuli se, että tiedetään, että kenelle esimerkiksi voin ohjata, vai onko minä se, joka hoidan sitä asiaa, koska sehän on aina parempi, jos ei nyt siirretä koko ajan sitä asiakasta aina uudelle työntekijälle, vaan että mitä paremmin. Eli onko tämä asia, että otetaan se seuraavalla kerralla. Voit sanoa, että ihan niin kuin tuossa aamupäivällä tuli sitä, onko se Karlo vai kuka sen otti, että soita mulle uudestaan sitten. Se nimetään se henkilö, johon voi ottaa yhteyttä, onko se sitten itse. Just itse tai joku toinen työntekijä. Sitten tiedetään tämä paikallinen hoitopolku. Me oltiin tässä kesällä kouluttamassa yhdessä nimeltä mainitsemattomassa kaupungissa sen päihde- ja mielenterveysyksikköä tässä asiassa. Ja siellä yksi työntekijöistä kysyy sitten siinä, että niin, mutta mihin me ohjataan? Ja sitten mä menin ihan mykäksi, koska mä hemmettänyt hetkinen, että ei ohjaatte, ettehän te nyt enää ohjaa yhtään mihinkään, etteikö tämä ole niin teidän duuni hoitaa nämä ihmiset. Mutta en mä osannut sitä sanoa, se, mä menin vähän hiljaiseksi siinä kohtaa, kun me keskusteltiin sitten myöhemmin tämän, että ehkä teidän nyt pitäisi tämän keskenään keskustella tämä asia sitten. Mutta että ihan oikeasti, niin tämä on isossa osassa Suomea vielä aika lailla epäselvä asia, että mistä se palvelupolku löytyy. Mihin me esimerkiksi ne ihmiset, jotka kärsii rahapeliongelmista, mihin me ne heidät ohjataan? Kuka heitä siinä sillä alueella hoitaa? Että ei tämä ole ollenkaan selvä. Ja kun meillä ei ole eikä meillä tulekaan tähän mitään järjestelmää sinällään, vaan tämä vaihtelee sitten. Ja mä tiedän, tuo sote ei ainakaan tee tätä yhtään helpommaksi sitten vielä, että miten se siellä sitten tulee menemään. Ja se, mitä tässä myös niin kuin tarvitaan, joka me ihan kantapään kautta on huomattu, kun me yritetään asiaa kouluttaa, että jos se johto on sitoutunut tähän asiaan, että otetaan tämmöinen rutiiniksi, otetaan tämä työlistalle, niin ei tämä asia etene ihan oikeasti. Kyllä se vaatii sitä kautta. Ja niissä paikoissa, missä johto on ollut mukana ja johto on ollut sitoutunut, niin me on saatu tämä asia. Siellä se on lähtenyt liikkeelle. Siellä, missä esimiehiä ei ole näkynyt niissä koulutuksissa, niin sitten kun me on parin vuoden päästä kerätty vähän palautetta, niin me on todettu, että ei se kyllä siellä ole mihinkään lähtenyt liikkeellekään. Kyllä se aivan olennainen osa on. Ja tämä on asioita, joka täytyisi olla siellä sitten, että tästä oikeasti on hyötyä, niin tämä pitäisi olla osana siellä rutiineja. Se, että se ei tarkoita nyt sitä sitten, että välttämättä että kaikilta kysytään ja ensimmäiseksi kysytään siitä. Meillä oli muassa yhtenä tämän kriisityön yksikkö yhtenä pilottina tuossa
viime vuonna. Ja siellä nyt tietysti todettiin se, että tämä ei oikein sovellu kriisityön välineeksi. Se on ihan selvä, että jos ihminen hakeutuu akuutissa kriisissä paikalle, niin ensimmäinen asia, että ei ole jotakusta. Niin, pelaatko rahapelejä? Mitä pelejä pelaat? Vaan että kyllä siinä, totta kai se on semmoinen asia, jota voidaan sitten ottaa siellä keskustelussa, jos se tuntuu siltä, niin jossakin kohtaa esille. Ja sitten saattaa olla hyötyä, mutta se ei todellakaan tietysti ole ensimmäinen asia. Mutta ammattilaiset yleensä osaa niin kuin nähdä sen, että mikä on se sopiva tilanne missä monissa paikoissa on otettu alkukartoitukseen. Kun siellä nyt muutenkin on niitä kysymyksiä. Kysytään ne auditit ja muut, niin nämä kaksi kysymystä menee siinä samalla rutiinilla. Se, että tehdäänkö se sitten ensimmäisellä kerralla vai kolmannella kerralla, jos ei ole kokonaan toinen asia. Mutta se, mitä on myös nähty sitten, että kun meillä on ollut näitä pilotteja, ja ne pilotit on usein ollut sillä lailla, että on viikko tai kaksi, jolloin on kysytty kaikilta asiakkaalta, systemaattisesti kaikilta. Siellä on mielenkiintoisia asioita sitten paljastunut, että esimerkiksi yhdessä perheasiakeskuksessa selvisi, että rahapeliongelma, kun sitä kysyttiin. Kun näitä kysyttiin ja sitten ruvettiin keskustelemaan, selvästi, se oli se varsinainen asia, minkä tähden tämä pariskunta oli tullut sinne perheen neuvojan luokse parisuhdeterapiaan. Ei se asia, mistä oli siihen asti puhuttu. Siellä oli puhuttu ihan kaikesta muusta. Sitten kun tämä tuli esille, sitten ruvettiin hakemaan toiselle puolisoista paikkaa, mihin saadaan sitten, mistä hän saa lisää tukea tähän asiaan. Sitten yhden asiakkaan kohdalla paljastui entinen peliongelma, joka sekin näkyi siellä taustalla sitten. Sekään ei ole paljon harvinaista, että et on ollut peliongelma ja sen jälkeen tulee alkoholiongelma tai päinvastoin. Näkyy se, että siinä usein, ainakin itsestä tuntuu siltä, että kun näitä keskusteluja on käynyt niin peliklinikalla kuin silloin pelurissa varsinkin satojen pelaajien kanssa siinä ottavassa puhelimessa, niin se näytti siltä, että siinä on enemmän kysymys sellaista ihmistä, jolla on huono ongelmien ratkaisukyky, että pikemminkin paetaan niitä ongelmia koko ajan kuin pystytään niitä ratkaisemaan. Ja silloin, että on ollut alkoholiongelma, on alkoholin paettu jotakin elämän hankalaa tilannetta ja sitten huomattu, että ei suju tällä ja on pakko lopettaa tämä viinanjuonti ja päästy siitä irti. Sitten tulee uudestaan samalla joku vastaava vaikea tilanne elämässä. Niin sitten löydetään ne rahapelit, jotka toimiikin samalla tavalla. Niihinkin on yhtä hyvä paeta. Läheisen peliongelma on paljastunut. Tällaisia asioita siellä voi sitten tulla. Ja kun nämä kaikki asiat yleensä, että ne heijastuu sitten siihen asiakassuhteeseen tavalla tai toisella, niin senkin takia kysyminen ja siitä puhuminen silloinkin, kun henkilö itselle ei välttämättä ole ongelmia eikä runsasta pelaamista, niin on ihan hyväksi. Niin kuin sanottu, me olemme pilotoitu nyt tätä mallia erilaisissa yksiköissä, sote-yksiköissä, järjestöissä, Lahdessa, Vantaalla, Järvenpäässä. Ja saatu siitä sitten sen perusteella kehitetty tätä mallia ja sitä, myös sitä neuvonnan osuutta. Se, mitä palautettu saatu, että tämä lyhyt ja neutraali kysely on, tämä on helppo ottaa osaksi rutiineja. Mutta se täytyy tehdä työntekijän oman harkinnan mukaan, ettei siinä ei välttämättä nyt yhtä ratkaisua siinä, että missä kohtaa sitä kysytään. Se toimii myös ihan hyvänä välineenä avata keskustelu, vaikka sitä riskipelaamista ei olisikaan. Ja osalle sekin on niin kuin sellainen, että vaikka se pelaaminen nyt runsasta olisi, mutta saattaa tulla just se kysymys siitä, että paljonko mulla menee rahaa siihen ylipäätänsä, vaikka ei se nyt, niin mä oon muutaman ihmisen kohdannut tässä tämänkin projektin aikana, joka sitten ruvennut laskemaan sitä sitten herran aika. Meneekö siihen näin paljon rahaa? Nyt mä pistän sen ukonkin laskemaan, paljon sillä menee. Se täyttää vielä enemmän rahaa. Meillähän menee aivan liikaa rahaa tähän pelaamiseen. Ilman, että siitä nyt sen isompia haittoja, mutta se ei vaan välttämättä ole järkevää. Se tietysti, että jos näitä ihan varsinaisia ongelmapelaajia tai riskipelaajia, jotka kohdataan kovin harvoin, niin on selvää, että silloin voi olla tämmöisen asian niin kuin selvittäminen ja siihen motivoituminen vähän vaikeampaa. Mutta sit, toisaalta, niin jos ajatellaan, että meillä ongelmapelaajia on kuitenkin keskimäärin 300, niin ei niitä nyt hirveän usein voi tullakaan vastaan. Mutta silloin, kun niitä tulee vastaan, niin silloin sillä asialla pitäisi pystyä tekemään jotakin. Tämä on kuitenkin suhteellisen nopeasti tehtävä.
tehtävä. Ja sitten toi sen selvittäminen, ja tämä on nähty näissä piloteissakin, että tämä on selvitettävä. Mitä mä ihmettä mä sitten teen, jos mä kohtaan sen peliongelman tai sen riskipelaajan. Se on selvänä, se on, että koska jos sitä ei ole selvitetty, niin ei sitä todennäköisesti asiaa myöskään halua kysyä. Koska on koko ajan epävarmuus, vaan ne aikaisemmin vastaa kyllä myöntävästi tähän, niin mä oon pulassa. Tähän mä lopettelen, koska Minna jatkaa nyt. Mä lopetan niin kuin tähän kohtaan nyt tässä kuviossa. Minna jatkaa nyt tuosta eteenpäin sitten. Eli tuossa on nyt niin kuin kaavakuvana tämä prosessi yhdellä tavalla kuvattuna. Eli miten se voisi mennä. Eli kysytään, ja tuolla on sitten noita riskiryhmiä, joilta ainakin pitäisi kysyä. ADHD esimerkiksi on yksi sellainen sairaus, mistä me tiedetään, että se altistaa peliongelmalle. Peliongelma perheessä altistaa lapset. Eli jos sitä on ollut vanhemmilla, niin jos se ei tule esiin keskustelussa, niin silloin pitäisi kysyä asiakkaalta. Sitten jos ei pelaa, niin sehän ei aiheuta mitään toimenpidettä, jos ei sitä riskialtista pelaamista ei. Mutta neuvonta ja sitten Minna kertoo, miten tuosta edetään tuo loppu. Eli miten päästään tuonne, niin kuin tuossa lyhyt neuvontaan. PPGS on yksi hyvä lyhyt testi sitten sen selvittämiseen, milloin on peliongelma. Kiitoksia. Nämä diat tulee sinne SlideShareen, joten sieltä löytyy tuo mun sähköpostiosoite, jos mitä tahansa teillä on kysyttävää tai haluatte näitä materiaaleja ja muita, niin laittakaa ihmeessä mulle viestiä ja hoidetaan.